Se hoitaa mua lähentä. Tässä tietenkin tälleen aivan platonisesti. Niin. Me tutustutettiin toisiimme ja mua pyydettiin säästämään päiviä taidenäyttelyavajaisiin, ja jossa mä olin itse yksin soittamassa ja laulamassa. Sitten kun mä hiffasin, että mies laulaa, niin sitten mä ehdotin, että teen meille duettoja. Ja se oli melkoinen hyppy. Mä en ollut ikinä siis kokeillutkaan mitään muuta kuin yksin laulamista ja yksiäänistä laulamista. Ihana hyppy tuntemattomaan. Molemmat tekee yksin omia biisejä, jotka sitten sovitetaan kaksiääniseksi. Mutta sitten me tehdään sellaistakin leikkiä, että tee sä ensimmäinen säkeistö, mä teen toisen. Ja ei vaan pelkästään sanottamalla, vaan myös säveltämällä. Sanota ja sävellä eka säkeistö, mä teen toisen. Koskaan ei voi olla varma, mikä on lopputulos. Kristallipallosta sieltä. Tulevaisuudesta. Kyllä me varmaan tässä kesän korvalla niin pistetään nämä uusimmat biisit nauhoittajana. Homma jatkuu yhtä vapaana kuin tähänkin niin asti, että improvisoiden ja nauttien siitä, että se on kivaa. Hyökätään tekemään mitä vaan, jos pyydetään, ja vaikka ei pyydettäisikään. Okei, koskeeko tämä mua? Olen tätä ilmaa, olen tätä maata, lantio sinun on osa lantioni kaata. Olen joki, olen luoma, veden tutsu virran tuoma, olen vanha. Aika hyppy avaruutta. Aasoon kuin taniaamu, kevyt puuraki hollani. Teloton kuin kodapilvi, maistan sinut kuunillani. Korsman kukalla tuvalla, selkä viitä syvemmälle. Läviset lukkun tuvalla, esittä yhtemävälle. Olet valokaari, olet leimahdusta. Ja koskematon, valkoinen ja musta. Olet siinä, olet tässä, katse ihmis hivinässä. Olet läsnä, olet poissa, asut mielen sopukoissa. Tulla. Mä oon asunut kerran puoli vuotta Lappeenrannassa. Itse asiassa olin toipumassa siitä sydänkohtauksesta silloin täällä kaikessa rauhassa. Mä oon ajanut aina sujuvasti ohi, että oli tosi kiva pysähtyä. Tää on kiva kaupunki. Erittäin oranssia kevättä kaikille.
Pohjois-Karjalassa sykkii rakkaus ja ilo. Eikö toi nyt ollut vähän kriisiä?